Villit futarit. Jos et voi olla kovin etkä korstomaisin, niin ole Villei! Villei! Pelin voit nähdä silmin aivan uudenlaisin kun olet Villei! Villei! Jos se luottaa, voi voimaan, saa voiton kellot soimaan. Pelkonsa kun karkottaa. Villei! Ei ole turvakaan, Villei! kun mylläkä on. Villei! Sen vaistot voittoihin vetää. Villit! Kun pysyy villinä. Kirpun kärsä! Tämä paikka oli meille kaikki kaikessa. Joukkueen 8. pelaaja. Siihen liittyy niin paljon muistoja. Miten voitimme kentän voittamattomilta? Miten unelmoimme? Miten meistä tuli joukkue? Tai miten rakensimme vanhasta pellosta linnakkeemme omin käsin? Kärsimme tappioita ja juhlimme voittoja. Ja nyt Aleksin isä halusi tuhota sen ja rakentaa jättimäisen kuntopalatsin sen paikalle. Se olisi villien futareiden loppu. Missä se vartija on? Lähetin kotiin. Häntä ei enää tarvita. Miksei? Kerron sen ihan kohta. Ihan ensiksi meidän täytyy hoitaa viimeinen muodollisuus rakennusviraston herra Kentän kanssa. Tähän saakka näyttää hyvältä. Tarvitsen vain allekirjoituksenne rakennuslupaan. Lopultakin se on virallista. Nyt voimme aloittaa rakennustyöt. Ja jotta emme menettäisi hetkeäkään aikaa, tilasin kauaskatseisesti purkuryhmän paikalle jo tänään. Rakennusmiehet tulevat näillä hetkillä ja pian täällä toimitaan sähäkästi yötä päivää. Kirpun kärsä! Herra Törmälä! Puhuin juuri puhelimessa rakennusyhtiön kanssa Mitä nyt? ja valitettavasti he ovat sekoittaneet 2 tilausta. Joten rakennuskoneet eivät tule paikalle vielä tänään. Ahus! Uskomatonta! Minulle vakuutettiin, että rakennuskoneet ovat täällä tasan 8 aamulla. Pian sen jälkeen joukkue kokoontui romuttamolle miettimään seuraavaa siirtoa. Ainoa mahdollisuutemme pysäyttää rakennustyöt on löytää se omistusoikeustodistus aamuksi. No valitettavasti vain meillä ei ole harmainta hajoakaan siitä, miten ne kallot ja numerot auttaisivat löytämään sen. Päiväkirjassa ei ole mitään, mikä auttaisi meitä tippaakaan. No sitten kaikki on ohi. Jos meillä olisi vain vähän enemmän aikaa selvittää kallojen Unohdetaan jo kallot! Meidän pitää puolustautua! No mitä tehdään? Se rakennuslupa on ihan niin kuin virallinen sodan julistus meitä vastaan. Jos he haluavat sotaa, niin sen he saavat. Palan mieluummin tulessa kuin luovun kentästä ilman taistelua. Näin on, Marjat. On parempi vastustaa rakennustöitä kuin vain istuskella. Ja siitä minä panen vaikka pääni pantiksi. Kaikki on hyvin, kun pysyy villinä! Vähättelemättä yhtään taistelumielialaanne. Miten aiotte estää tonnien painoisia työkoneita jyräämästä kaikkia esteitä tieltään? Voimme estää niiden koneiden kuskeja näkemästä yhtään mitään, ja he joutuvat lopettamaan. Hyvin mielikuviteltu.
Ja miten me se tehdään? Olisiko sinulla joku hieno keksintö meille? Itse asiassa on. Tässä tilanteessa valtava kuulasade voisi olla tarpeen. Ja sitä varten tarvitaan pieniä palloja. Se on helposti hoidettu. Täydellistä! Noudettuamme erikoiset ammuksemme Aleksin luota ja tuotuamme ne Halefin luo valmisteluja varten. Ilmapiiri oli synkkä. Tämä saattoi olla viimeinen kertamme yhdessä, joukkueena. Ilman tervapataa olisimme hukassa. Ei olisi uskonut, että tuo romukasa toimii. Ulkokuori voi olla vähän lommoinen, mutta sisältä se on rikkoutumaton. Rakennusmiehet työkoneineen tulevat kukkulan yli täältä. Ja juuri siellä heidät pitää pysäyttää. Joten 2 meistä miehittää 2 etutornia. Ja loput 5 hyökkäävät maasta. Eli siten ne Halefin ihmepallot satavat ylhäältä ja edestäpäin yhtä aikaa. Ja meillä on myös uusi sotahuuto, joka tekee meistä voittamattomia. Uusi sotahuuto? Kukaan? Ei häpäise. Jalkapallon... Pyhää maata. Rankaisutta. Tuohan on ihan mahtavaa. Joten vannotaan huomisen vala. Kukaan ei häpäise jalkapallon pyhää maata rankaisutta. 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 Näyttää kuin tervapata kutsuisi meitä. Ja lähettävä meille voimaa. Tuo on hyvä merkki huomiselle. Siihen on 4 tuntia aikaa. Enää ei ole mitään järkeä mennä kotiin. Mennään hetkeksi lepäämään. Keripukin kurkkumätä. Hän käytti näkymätöntä mustetta. Onneksi olkoon ratkaisusta. Tyhjä sivu ei ole tyhjä sivu. Eivätkä 7 eläimen kalloa mykkiä. Majava. Lumikko, näätä, ilves, saukko, mäyrä ja kettu. Niiden silmistä näet aarteen koordinaatit. Nyt
tarvitaan vain kartta, GPS tai vielä parempi, Halefin tietokone. Tarkat sijainnit kartalla merkitään pituus- ja leveysasteilla sekä korkeudella. Eli todistus on piilotettu paikkaan 48 astetta pohjoista leveyttä, 11 astetta itäistä pituutta ja lisätään korkeus 583 metriä. Pilssirotan pulloposti. Jos tuo on se paikka, tarvitsen jonkun todistamaan. Roopea ei näe vieläkään. Kirpun kärsä, ei kai hän jänistänyt. Käydäänpä sitten asiaan. Nämä ovat tyypin 1 ihmekuulija. Räjähtäviä väripommeja, joissa on mukana tahmaisuus, ja tyyppi 2 savupommeja, joissa on suuri kutinapulveripitoisuus. Ei kuulosta mukavalta. Ei todellakaan. Ja niin kauan kun te pidätte paikkanne, me toimitamme tuoreet tarvikkeet. Näkyy jo! Koneet ovat tulossa! Nyt se alkaa. Ottakaa niin monta palloa kuin voitte ja sitten jokainen omalle paikalleen. Olisi pitänyt jättää sen vartija. Nyt nuo rettelöitsijät ovat vallanneet työmaan. Soitanko poliisille? Eiköhän me parista tenavasta selvitä ihan itsekin. Eikös tuo ole poikasi? On. Minä hoidan tämän. Ole järkevä, Aleksi. Tämä rakennustyömaa ei leikkikenttä. Sinun ja ystäviesi pitää poistua nyt heti. Enpä usko. Me pysymme tässä näin. Kukaan ei häpäise jalkapallon pyhää maata rankaisutta. Kukaan ei häpäise jalkapallon pyhää maata rankaisutta. Minä lasken nyt 3. Jos ette häivy siihen mennessä, joudutte suuriin vaikeuksiin. 1, 2 ja 3. Hyökkäys! Ai. Tulithan sinä. Viimeinkin. Mainitsit puhelimessa jotain asiakirjasta, joka koskee kenttäänne ja vaikuttaisi herra Törmälän osto-oikeuteen tontista. No, missä se mysteeriasiakirja on? En tiedä vielä, mutta ihan kohta. Olkaa kärsivällinen vielä. Saat tasan 3 minuuttia aikaa. Lahjoittanut Leo Törmälä, eli Aleksin pappa. Pystytetty kaupungin 700-vuotispäivän kunniaksi. Rakennettu paikkaan 48 astetta pohjoista leveyttä, 11 astetta itäistä pituutta ja 581 metrin korkeuteen. 30 sekuntia enää. Viimeiset 3 numeroa olivat 5, 8, 3, eikä 5, 8, 1. Koska korkeutta mitataan metreillä, asiapaperin täytyy olla tasan 2 metrin korkeudella maasta. Voisitteko nostaa minut patsaan päälle? Mitä? En ole kiipeilyvalmentaja. Ette tietenkään, mutta minä luulen, että paperi on tuon maapallon sisällä. Mitään noin naurettavaa en ole Pyydän, koskaan ennen... ei ole paljon aikaa. Pallot loppui. Joo, sama täällä. Käynnistetään kakkosvaihe. Se siitä kääpiöiden kapinasta.
Vielä vähän matkaa. Vaihe 2, avatkaa tuli! Niko ja Vanessa tähdätkää! Ja tulta! Turkasen tenava. No, missä asiakirja on? Ihan pikku hetki vielä. Rustoiset rauskut. Täytyy varmaan lopettaa tältä päivältä. Miksi? Mitenkä niin? Tämä kutina tekee minut hulluksi. En voi tehdä töitä näissä vaatteissa. Teette kuten käsken. Minä vastaan tästä työmaasta. No, sitten se on teidän vastuullanne. Kun näkyvyys on näinkin huono, joku voi helposti jäädä vahingossa telojen alle. Selvä, te voitte lähteä, mutta putsatkaa koneet ja palatkaa aamulla. Ottakaa poliisi mukaan. Ne ilkiöt eivät enää tule tielleni. Aiotteko te siis luovuttaa? Tämä on pikemminkin taktinen vetäytyminen. Tähän on kulunut jo liikaa aikaa ja rahaa. Nyt laitetaan niille lasten kepposille piste. Herra pormestari, mitä te aiotte? Tämä on hullua! Ette te edes näe mitään! No niin, ammus täydennystä. Aleksi! Turkanen. Tämä on ihme. Se oli enemmän kuin lähellä. Oletko ihan järjiltäsi, kun menit seisomaan suoraan eteeni? Sietäisit saada kunnon selkäsaunan. Hei! Älä enää ikinä koske minun poikaani. Ja ennen kuin unohdan, yhteistyömme on nyt ohi. Hei, se on Roope. Minulla on teille yllätys. Onko tuo se, mitä luulen? Ai siis, meillä on... Tervapadan omistusoikeustodistus. Ha! Roope Sankari ratkaisi arvoituksen. Saisinko hetkisen? Luulen, että Roopen täytyy ensin lukea, mitä asiakirjassa lukee. Tässä sanotaan. Tällä asiakirjalla määrään, että vanha jalkapallokenttä joen varrella kuuluu ikuisesti sillä pelaaville lapsille, jotka pitävät jalkapallon henkeä yllä. Virallisena edustajana toimii valmentaja. Tontin myyminen on täysin kielletty. Allekirjoittanut ja vahvistanut. Leo Törmälä. Sehän tarkoittaa, että Tervapata kuuluu oikeasti meille ja Ekille. Ja on aina kuulunut. Minä teen virallisen valituksen. Tuo paperi on mitä varmimmin väärennetty. Äpäpä! Se ei todellakaan ole totta. Olin itse paikalla, kun asiakirja löydettiin. Sen lisäksi asiakirjassa on virallinen sinetti, joka tekee siitä sitovan. Joten maan haltuunotto kaupungin taholta ja sitä seurannut tontin myynti herra Törmälälle on laillisesti sitova. No muuta ei ole tehtävissä kuin luovuttaminen. Ja siten julistan, että tämä rakennusprojekti on virallisesti loppu. Etsimme tuota paperia kuukausia ja nyt se ilmestyy juuri ratkaisevalla hetkellä ja tuhoaa koko suunnitelmamme. Tarkoitatteko, että tiesitte todistuksen olemassaolosta ja silti jatkoitte projektia?
Se on erittäin mielenkiintoista. Se tulee maksamaan teille virkanne. Tekin saatte maksaa seurauksista. Totta. Projektista tuli minulle pakkomielle. Ja vastaan kyllä seurauksista. Lupaan paljastaa tietoni. Mutta... Ei muttia. Te molemmat tulette kanssani toimistolleni ja tulemme keskustelemaan tästä kaikessa rauhassa. Pieni hetki vain. Aleksi saa olla iloinen, että on löytänyt kaltaisianne ystäviä. Lapsena minäkin halusin pelata jalkapalloa. Mutta isäni lähetti minut sisäoppilaitokseen pelaamaan tennistä. Ja kun palasin takaisin, hän oli kuollut. Ja joukkue hajonnut. Minä en tule estämään sinun tulevaisuuden unelmiasi. Tuen sinua kaikessa. Minä lupaan. Onko sinulla se päiväkirja? Isä. Minulla on sinulle jotain. Isäni päiväkirja. Te siis teitte sen? Lainasimme sitä löytääksemme kallot. Kiitos, poikani. Nyt aion henkilökohtaisesti poistaa nuo häiritsevät koneet. Lapsuuteni unelma toteutui. Katsokaa kentän kuntoa. Mahdetaanko saada ikinä kenttää kuntoon? Ei hätää. Muutama naula ja vähän hikeä, niin kenttä on taas kohta kunnossa. Ja Aleksin isä joutuu varmasti maksamaan aiheuttamansa vahingot. Riittääkö se elvyttämään tervapadan? Älä huoli. Tiedän, millä saamme jalkapallokenttämme takaisin henkiin. Meidän pitää käyttää näitä 7 kalloa ja luoda tervapataa suojeleva taika. Juuri niin. Kunhan hautaamme kallot, paikka saa vanhan voimansa takaisin. Salaperäinen voima on vielä vahvempi, kun kalloja on 7. Ja mekin vahvistumme. Joten mennään hautaamaan ne. Voimme yhdistää kallojen voiman niin kuin omamme. Ja meistä tulee voittamattomia. Kaikki yhden. Ja yksi kaikkien puolesta. Kaikki on hyvin! Kun pysyy villinä!